No, mä oon tehnyt musiikkia sen vuoden tähän mennessä. Lempiartisti, no sanotaan Eminem. Se on ollut mulla ihan pienestä pitää idolina. Mä räppään aina siitä, mitä tulee ensimmäisen mun mieleen. Ja sitten mä päästään sen ulos. Mä jaan se kaikille ihmisille. Että ne ymmärtää mun pointin ja että mitä mä ajattelen mun päässä. Kokeilen olla mahdollisimman kuuluisa ja niin. Silleen soolona ja ryhmässä, että meillä on oma porukka, jos me tehdään kaikki beatit, perus äänien käsittelyä. Mulla on SoundCloudissa, me ollaan julkaistu jo 2 albumia jätkien kanssa ja voi käydä kuuntelemaan sieltä. 2011 meillä tuli albumi nimeltä Pohjalla, se löytyy SoundCloudista, ja 2013 meillä tuli albumi nimeltä Maaginen realismi, sekin löytyy SoundCloudista. No, mä tykkään täällä olla tosi paljon, mulla on hyvä olla täällä. Meillä on pari studiota, mitä me käytetään, ja me autetaan kaikkia koululaisia projekteissa, jos ne haluaa tehdä musiikkia, me autetaan niitä siinä ja niin edespäin.